se kaivos tulee aina niin kuin pilaamaan sitä ympäristöä. Kyse on sitten vaan se, että miten paljon. Mutta sitä on turha kuvitella, että kaivos ei niin kuin muodostaisi tosi merkittävää ja hyvin todennäköistä niin kuin ympäristöriskiä. No niin, nyt ollaan tultu tänne Savonlinnaan ja me ollaan saatu Savonlinnan kaupunginjohtaja Jannelainen nyt sitten haastatteluun. Ja mä haluttaisiin sulta vähän kysellä sitten kaivoshankkeista täällä Savonlinnan seudulla. Ja teillä on enemmänkin historiaa, täällä on ollut kaivoksia ja uusiakin olisi tulossa. Täällä on ollut kaivoksia, eli siis täällä on ollut Outokummun kaivos Laukunkankaalla, joka on lakkautettu. Ja se on meillä semmoinen murheenkryyni, koska se vuotaa valitettavasti ja siinä on jouduttu sitten jopa menemään ihan rikostutkintapyyntöihin niin kuin ympäristövaurioiden aiheuttamisen näkökulmasta. Sitten se on meillä myös tämä Saimaan alue täällä niin herkkä. Meidän kaupungin pinta-alasta 40% on vettä. Ja tämä veden laatu on niin kuin erinomaisen hyvä tässä, eli siis sitä voi juoda tuosta järvestä suoraan. Ja me ollaan sen takia ihan yksimielisesti linjattu täällä, että me ei kaivoksia haluta, koska nähdään, että ne riskit on niin isot näille vakaville ympäristövahingoille suhteessa sitten, että mitä sellaista aika lyhyen tähtäimen hyötyä kuitenkaan tällainen kaivosteollisuus voisi alueelle tuoda. Joo. No siitä Laukunkankaasta, niin se toimi siis joskus 80-luvulla se kaivos siellä. Joo, se on toiminut ja se on lakkautettu ja sitten siinä on tehty jotenkin huonosti nämä niin kuin jälkityöt, jälkihoitotyöt ja se on niin kuin vuotanut siihen lähivesistöön niin, että siellä on tämmöinen pilaantuminen tapahtunut ja se on sitten johtanut siihen, että meidän ympäristösuojeluyksikkö, siis kaupungin ympäristösuojeluyksikkö, hän teki siitä rikostutkintapyynnön ja se prosessi on nyt sitten menossa. Siinä on sitten jäänyt nämä jälkihoitotyöt jollakin tavalla. Onhan se voinut olla, että ne on tehty siis niin kuin lainsäädännön mukaisesti, mutta kuitenkin sitten se tosiasiallinen tilanne on se, että sieltä on vuotoa siihen lähivesistöön ja ympäristöön, joka on sitten aiheuttanut siellä erilaisia ympäristöön liittyviä ongelmia kalaston, kasvisten ja sitten tietysti veden laadun osalta. Tiedätkö, mitä sille vedelle on tapahtunut? No meidän ympäristösuojeluhan on sitä ja ympäristöterveydenhuolto tutkinut, niin kyllähän siinä on siis tämmöistä vakavaa niin kuin haitta-aineita. Eli se on niin kuin, terveysvaarallista se ympäristö siellä. Että ei voi uida esimerkiksi siinä vedessä vai? En ainakaan itse meni. Niin, eikä varmaan juomavedeksi enää kelpaa. Joo, enkä mä itse ainakaan menisi uimaan. No nyt sitten on näitä uusia hankkeita ollut tällekin alueelle tulossa, niin täällä oli ilmeisesti aika yksimielisesti nyt sitten kunnat ja kaupungit torpannut ne. On, eli siis mehän ollaan oltu, ja minä henkilökohtaisesti vielä, mutta totta kai siinä on kaupunginvaltuusto yksimielinen päätös. Se on meidän strategioihin kirjattu jo pitkän aikaa, että me emme hyväksy kaivoksia tälle alueelle juuri siitä syystä, että me ollaan paikallisesti puntaroitu nämä ympäristöarvot ja sitten veden laatu niin tärkeäksi ja nähdään se niin isona riskitekijänä, että me ei haluta sitä ottaa, niin se on sitten antanut mulle myös mandaatin tehdä niin kuin edunvalvontaa tähän liittyen ja olin hyvin aktiivinen silloin useampi vuosi sitten, kun huomasin ja aloin ihmettelemään, että voiko se tosiaan olla niin, että kunnalla ei ole mitään sananvaltaa. Ei ollut siis silloin siihen, että tuleeko alueelle kaivoksia vai ei. Silloinen maankäyttö- ja rakennuslaki ei edellyttänyt kunnalta minkäänlaista päätöstä ja hyväksyntää siitä, että tuleeko kaivoksia vai ei. Ja me sitten, tai minä ja silloinen ympäristöpäällikkö Matti Rautiainen tehtiin siitä edunvalvontamuistio ja alettiin sitä ihmettelemään. Ja se sai silloin aika paljon julkisuutta ja ihmettelyä siihen, että voiko tämä näin olla, koska jos esimerkiksi niin kun kunnassa vaikka joku linja-autopysäkki halutaan niin kun muuttaa, niin se hälyttää kaavan muutosta. Mutta sitten kunnan alueelle voi tulla valtavan iso kaivos, jolla on todella isot niin kuin ympäristövaikutukset, infrastruktuurivaikutukset ja riskivaikutukset. Ja kunnalla ei ole mitään sananvaltaa, eli sen kunnan alueen asukkailla ei ole mitään sananvaltaa sillä valtuustolla, joka edustaa sen kunnan alueen ihmisiä. Ja loppasimme sitä aika paljon, otettiin siihen muut Saimaan alueen kunnat mukaan. Ihan kaikkia ei niin kuin saatu, mutta Etelä-Savon kunnat aika hyvin. Ja sitten me saatiin se vaikutettua niin, että maankäyttö- ja rakennuslaki muutettiin sillä tavalla, että edellytetään kaavaa sen
kaivoksen hyväksymiseksi alueelle. Ja nyt sitten meillä on ollut myöskin se tavoitteena, että saisimme maankäyttörakennuslakiin sellaisen muutoksen ja muihinkin tarvittaviin lakeihin muutokset, jotta sitten jo se etsintävaihe edellyttäisi kunnalta lupaa. Ja tietenkin sitten se varauksen tekeminen, tai varauksen tehdään ensin ja sitten haetaan se etsintälupa, että voi sitten tehdä sitä maan kairaamista. Mä näkisin, että nyt tuo maankäyttörakennuslain muutos niin luo sille kyllä vahvaa edellytystä. Ja me on sitten aina, kun tänne on tullut näitä kaivoshankkeita, jotka on sitten kunnalta pyytäneet lausuntoa, niin me on ne jyrkästi torjuttu. Ja se on alkanut johtamaan siihen, että nämä yritykset vetäytyy. Et kun ne tietää, että täällä on sitten se tahtotila, että kaavaa ei tule, niin miksi sitten haaskata rahoja ja tehdä etsintää. Mutta niin kuin monillahan noilla kaivosyhtiöillä on se, kun on liiketoimintayrityksiä, niin niillähän on se logiikka, että ne haluaa tehdä niitä varauksia, että ne saa sitten niitä sinne yrityksen liiketoimintasuunnitelmiin ja sittenhän ne niillä saattavat kasvattaa sitä yrityksen arvoa. Joo. Ja sitten tietysti hakea rahoitusta niiden varausten avulla. Ja me tavattiin tästä on tavattu nykyisenkin hallituksen tai itse asiassa edellistä ympäristöministeriä ja annettiin hänelle tämä kannanotto, jonka kaikki Etelä-Savon kunnat allekirjoitti, mutta sitten valitettavasti niin kuin Pohjois-Savosta ei allekirjoittanut muistaakseni kuin Varkaus ja Joroinen. Ja Etelä-Karjalastakin taisi olla sitten vain pari kuntaa, jotka allekirjoitti. Mutta siis siinä on nyt aika monta kuntaa sitten mukana, parikymmentä vai mitä siinä on? 16. Joo. Joo, tai niin kuin 15 plus sitten Etelä-Savon maakuntaliitto. Ja tosiaan Etelä-Karjalasta on siis Parikkala ja Taipalsaari. Kaivosyhtiöthän tietysti kertoo, että kaikkihan tehdään ympäristösuunnitelmien mukaan ja mitään ei tietenkään pääse mihinkään, mutta mihin sitten tämä perustuu, tämä teidän kanta, että se on ympäristöriski? Mun mielestä semmoinen väite, että kaivoksesta ei pääsisi mitään, niin se on kyllä ensinnäkin virheellinen. Että kyllähän jokainen ymmärtää, että kun kaivos tehdään, niin sehän on erittäin raskasta maan siirtoon liittyvää niin kuin rakenteellista toimintaa. Ja kyllähän se väkisin aiheuttaa siis päästöjä. Tietysti meillä on se huono kokemus siitä, että meillä on se Laukunkankaan keissi tuolla, joka on tämmöisen ympäristövahingon meidän ympäristötoimen arvion mukaan siellä niin kuin aiheuttanut. Ja kyllä me nähdään, että se riski on niin iso, että me ei haluta sitä ottaa. Et kyllähän se on näin, että vaikka olisi minkälainen lainsäädäntö ja minkälainen valvonta ja minkälaiset tekniikat tahansa, niin kyllä se kaivostoiminta aina tulee aiheuttamaan ympäristöongelmia. Joo. Mutta mitä sä sanoisit sitten tällaisten kaupunkien päättäjille, jotka nyt on kohdannut ensimmäistä kertaa näitä etsintälupia ja muita, että mitä kannattaa tehdä? No se kannattaa se riskiarviointi niin kuin tehdä huolellisesti, että mä en oikein sinänsä halua ottaa ja minkään muun kunnan asioihin niin kuin kantaa kuin tietysti oman ja tämän Saimaan alueen, mutta kyllä se kannattaa se riskiarvio aika huolella tehdä ja erityisesti jos on niin kuin vesistöinen kaupunkialue, että on isoja vesistöalueita, niin me ollaan näin arvioitu, että meidän Saimaan alue, niin me ei haluta sitä riskiä missään tapauksessa ottaa, että me halutaan varjella tämä luonto täällä mahdollisimman puhtaana ja tuo vesi tietysti niin, että se on sitten kymmenienkin vuosien päästä juomakelpoista ja me uskotaan, että se on myöskin tälle asumiselle, niin kuin asumisympäristölle ja asumiselle ja sitä kautta sitten yritystoiminnallekin niin vetovoimatekijä, paljon tärkeämpi vetovoimatekijä kuin tuollainen kaivos. Kaivos on lyhyen tähtäimen, nehän on niin kuin muutamia vuosikymmeniä ne työpaikat sitten olemassa ja sitten se joudut niiden riskien kanssa, mitä siellä on, niin kuin meilläkin on esimerkkinä se Laukunkangas, niin kuntahan joutuu sitten niiden riskien kanssa siellä elämään ja ne ihmiset niin vuosikymmeniä, pahimmassa tapauksessa vuosisatoja. Eli kyllä se kannattaa aika tarkkaan se riskiarviointi tehdä, että mitkä on ne hyödyt siitä kaivostoiminnasta alueen elinvoimaisuudelle ja minkälaisen riskin se sitten muodostaa niin kuin alueen vesistölle, ympäristölle ja sitä kautta sitten alueen elinvoimaisuudelle. Ja me ollaan tehty selkeästi tämä riskianalyysi ja mä oon tosi tyytyväinen siitä, että meillä on ollut niin laaja yksimielisyys sekä niin kuin kaupungin asukkaissa että sitten kaupungin päätöksenteossa. Ja sitten myöskin
kunnissa, että siellä on myöskin ihan samanlainen, siis todella tiukka linja. Että mielelläni en niin kuin yleensä vastusta lähtökohtaisesti, mutta että pitää tehdä aina analyysiä ja kyllä tässä itse näen tämän myös ihan henkilökohtaisestikin niin isona riskinä, että en missään tapauksessa haluaisi siis ottaa sitä, että nuo vesistöt tuosta ja sitten tuo luontoympäristö pilaantus. Mutta sitä on turha kuvitella, että kaivos ei niin kuin muodostaisi tosi merkittävää ja hyvin todennäköistä niin kuin ympäristöriskiä. Että vaikka Suomessakin nyt lainsäädäntö on tarkistettu ja tiukennettu ja valvonta on varmaan myös niin kuin tehostettu, virkamiehiä koulutettu tämän puolen niin kuin lupamenettelyihin ja valvontaan, niin siitä huolimatta se kaivos tulee aina niin kuin pilaamaan sitä ympäristöä. Kyse on sitten vain se, että miten paljon se tulee sitä niin kuin pilaamaan. Se on niin kuin fakta. Et joka muuta väittää, niin ei kyllä puhu totta. Joo. Mites niin kun nämä loma-asukkaat, niin kuinka paljon te laskette painoa tällä alueella vapaa-ajan asunnoille ja niiden käyttäjille? Joo, kyllä sekin on siis merkittävää, että meillä on 8500 vapaa-ajan asuntoa. Meillä on merkittävä niin kuin potentiaali matkailun kehittämisessä, ympärivuotistamisessa. Ja tämä kaivostoiminta muodostaa kyllä tietysti ihan selkeän ristiriidan myöskin niin kuin kausiasukkaille, siihen liittyville rakennus- ja liiketoiminnalle sekä sitten myöskin niin kuin matkailun ympärivuotistamiselle. Et jos me mietitään, että me ollaan nyt saatu avattua 3 vuotta sitten charterlentoyhteydet tuonne Frankfurtiin, sieltä tulee charterlentoyhteydet ja sitten Hollannista, Rotterdamista ja meillä on tarkoitus laajentaa sitä, niin se selkeä syy, miksi niin kun sieltä tullaan tänne, on tämä Saimaan puhdas luonto. Ja kyllähän se, että me sitten alettaisiin tänne kaivoksia hyväksymään, niin sehän olisi täysin ristiriidassa senkin niin kuin elinkeinotoiminnan ja sen potentiaalin niin kuin osalta. Ja mä uskon, että tämä on niin kuin kantava ratkaisu, että semmoinen ihminen, joka miettii Savonlinnaan niin kuin lomarakennuksen tekemistä, vapaa-ajan rakennuksen tekemistä, asuntorakentamista, yritystoimintaa, niin sillä on niin kuin lupaus siitä, että tänne ei kaivostoimintaa tule muodostamaan riskiä sille asumisen puhtaudelle ja sitten yritystoiminnalle. Eli mä uskon, että tämä on erittäin hyvä strateginen päätös myös Savonlinnan vetovoimaisuuden ja tämän alueen kuntien vetovoimaisuuden kannalta. Ja se olisi meille erittäin tärkeää, että kun se vesi nyt kuitenkin tulee tuolta pohjoisesta, niin että myöskin sitten nuo Pohjois-Savon kunnat lähtisivät tähän mukaan. Kuopiohan ei jostain syystä lähtenyt ja totta kai meillä on sitten se riski, että jos esimerkiksi Kuopio hyväksyisi sinne kaivostoimintaa, sillä sitten onneksi Varkaus ja Joroinen tuli tähän kannanottoon mukaan ja hekin suhtautuu kielteisesti tuon kannanoton myötä kaivostoimintaan. Mutta tämä Kuopion kannanotto oli vähän erikoinen, koska toivoisin sitten, että sieltä tulisi lisää näitä kuntia mukaan. Mitä sä antaisit neuvoksi sitten kuntien asukkaille, että mitä he voi tehdä tämmöisissä tapauksissa, kun alkaa kaivostoiminta kuhinat käymään siellä omalla paikkakunnalla? Siinä pitää olla aktiivinen ja se valtuustohan on se, joka on se päätöksentekoelin, eli niihin valtuutettuihin pitää niin kuin vaikuttaa. Ja kyllä mä luulisin, että aika hyvät mahdollisuudet on vaikuttaa, koska mä luulen kuitenkin, että aika vähäinen määrä ihmisiä, siis meillä ei ole ketään, joka kannattaisi kaivoksia. Ja sen takia se valtuustokin on täysin yksimielinen siinä. Siinä pitää tuoda faktat esille ja vaikuttaa sitten valtuutettuihin, lähteä vaikka sitten itse ehdokkaaksi, tehdä kampanjointia niin kuin kaivoksien vastustamiseksi, jos on siis sitä mieltä, että kaivoksia ei niin kuin halua. Ja meillä on sillä lailla, että tämähän ei ole meillä kunnallisvaalikysymyksenäkään, kun tästä on täydellinen yksimielisyys, niin tämä ei ole noussut. Mutta varmaan jos meillä joku puolue tai jotkut valtuutetut tai joku virkamies alkaisi ajamaan kaivoksia, niin kyllä varmana nousisi valtava vastustus ja siitä varmasti tulisi sitten tämmöinen kunnallisvaalikysymys.